Tulorekisterin sähköisessä asiointipalvelussa voit katsella omia tulotietojasi. Tulorekisteriin ilmoitetaan tiedot maksetuista palkoista ja muista ansiotuloista sekä eläkkeet ja etuudet. Saat tulorekisteristä reaaliaikaisen kokonaiskuvan palkka- ja etuustiedoistasi. Kirjaudu tulorekisteriin ja valitse asiointirooliksesi Asioi yksityishenkilönä. Voit asioida sähköisessä asiointipalvelussa suomeksi, ruotsiksi tai englanniksi. Voit vaihtaa asiointikieltä milloin tahansa asiointisi aikana. Kohdasta Omien tulotietojen haku pääset hakemaan suoritusten maksajien antamia ilmoituksia sinulle maksetuista palkoista, eläkkeistä ja etuuksista. Haun oletusaikaväli on kuluva vuosi. Voit halutessasi muuttaa aikaväliä. Aikaväli voi olla enintään 2 vuotta. Täytä haluamasi aikaväli ja paina lopuksi Hae. Hakutulokset esitetään yhteenvetonäytöllä, jossa näytetään ilmoitusten ja ilmoituksilla annettujen tulolajien yhteismäärät. Valitse ilmoitustyyppi, tieto tai tulolaji, jota haluat tarkastella. Palkkatietojen kohdalta pääset selaamaan kaikkia palkkatietoilmoituksia. Etuustietoilmoitukset riviltä saat näkyviin kaikki etuustietoilmoitukset. Voit järjestää ilmoituksia esimerkiksi maksu- tai ilmoituspäivän, palkanmaksukauden tai maksajan mukaan. Klikkaamalla tiettyä ilmoitusta voit tarkastella sen sisältöä tarkemmin. Tässä näet yksinkertaisen esimerkin palkkatietoilmoituksesta. Jos huomaat omissa tulotiedoissasi virheen tai tulotietojasi puuttuu tulorekisteristä, ota yhteys suorituksen maksajaan. Maksajalla on velvollisuus ilmoittaa tiedot tulorekisteriin ja korjata tiedoissa olevat virheet. Voit myös tilata sähköisessä asiointipalvelussa tulorekisteriotteen. Rekisteriotteesta näet kaikki tulorekisteriin ilmoitetut palkat, eläkkeet ja etuudet. Lisätietoa ja ohjeita löydät osoitteesta tulorekisteri.fi.